ankkuri lähetään vesille. Ruumasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet huurteisiin, musta lippu salkoo tulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten kauhu, tää biisi on mun merirosvo laulumat ruusit jahtamassa saalista. Mä oon kapteeni tässä paatissa. Satamasta vesiin nappaamaan naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni. Tänään on vesil kuten musta parta. Huomenna tuska, hiki ja darra. Koti tuntematon taseella takoti. Satama joudutaan me vedaamaan. Nyt on aika löysätä sun solmi. Me kadota Bermuda kolmioon. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Pidämä lomia, koska on lomalla all the time. Vedetään rommilla kollia tahdilla kovalla totta kai. Ja vaihdetaan me vapaalle, kunnes pakko säätää massiin. Mikä valuta, ei käytä kompassia. Ei huolta kun seilataan, samat piirret puhki me veisataan. Täällä on päivästä toiseen jäätävä helle. Ja siksi me suunnataan avomerelle. Kohti sun satamaas käännämä laiva. Joten yli laida voit heittää sun paida. Pääkalon lippu me kohotetaan. Teidän morsia me tulla rosvaamaan. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Musta lippu nousta voi. Merirosvo laulu soi. Musta lippu nousta voi. Kapteeni käskee. Kapteeni käskee. Huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Musta lippu nousta voi. Merirosvo laulu soi. Musta lippu nousta voi. Fala aí, galerinha, eu voltei aqui no final do vídeo para falar para vocês sobre a nova atualização do Slither de celular. Olha aqui para vocês verem. Dá pra gente escolher a skin agora. Dá pra escolher um monte de skin, né? Sem querer eu pausei o vídeo ali, porque fica perto, ó. Tem várias skins, tem várias skins personalizadas, ó. Tem sketch PC. Ó, tem um monte aqui. Ó, do Brasil. Ó, tipo personalizado com esse negócio aqui que ele tem. Então a minha é essa. E galera, sabe, tem esse negócio aqui pra gente escolher o tipo que a gente quer. Esse aqui, tipo de computador, da versão antiga e da versão mais nova, né? Que é de agora. Então galera, esse aqui é o Play Online, esse aqui é online. E esse daqui é pra gente jogar sem internet. Então galera, esse foi o vídeo e fui.